aina kun Sarin tapaa, niin tulee semmoinen fiilis, että ihan kuin olisi itsekin energisoitunut. Eli tuommoista energiaa, mitä Sari välittää ympärilleen, tarvitaan eduskunnassa. Se energia on semmoista luovaa hulluutta, eli sitä, että toteutetaan unelmia, tehdään töitä, työllistetään, niin kuin Sari tekee päiväkotiyrittäjänä, ja kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan. Sehän se on. Elämän tarkoitus on, että koko ajan kehitetään. Otetaan menneisyydestä mukaan se, mikä sieltä kannetaan, ja kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan. Katsotaan vahvasti eteenpäin. Kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan. 3 lapsen äitinä oleminen on jo sinänsä aikamoista fakirin homma, eli kun se arki pitää saada perheessä pyörimään ja sen jälkeen vielä tehdä päivätyö, katsotaan vahvasti eteenpäin. Kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, katsotaan vahvasti eteenpäin. Kehitytään koko ajan, kehitytään koko ajan, katsotaan vahvasti eteenpäin. Kehitytään koko ajan. Sen takia me tarvitaan tuki-ihmisiä ja haluankin kannustaa sinua tulemaan Sarin tukiryhmään mukaan. Kiitos.